tässä on nyt tämä meidän tutkimusalue, ja te olette täällä nyt kuullut kaiken mahdollisen tuosta maaperägeologiasta enemmän kuin lääkärin määrää varmaan. Mutta sitten tässä niin kuin jossain vaiheessa, kun täällä oli maaperän pohjavesitutkimuksia tehty paljon, niin ruvettiin miettimään sitä, että mites toi kallion rooli. Täältä tulee enemmän vettä kuin mitä oikeastaan valuma-alue ja muodostumisalue sinällään niin kuin antaa. Ja tässä pari vuotta sitten ruvettiin sitten tätä asiaa enemmänkin miettimään. Ja täällähän on näitä kurikan vuoria täällä, ja niitä on tietysti kartoitettu, ja niiden geologiasta oli jonkunlainen käsitys, mutta ne ei niin kuin ole niin kuin veden kulkemisen kannalta kiinnostavia. Ne on niitä alueita, jotka on niin kuin säilynyt siellä jääkauden ajalta. Ne on aika ehjiä kiviä, kovia kiviä. Et käytännössä kaikki kiinnostavaa on näissä tämmöisissä laaksupaikoissa, missä me ei nähdä sitä kallioa. Ja tästä näistä eri suunnista täällä nähdään, että täällä hyvinkin todennäköisesti on kallioperässä niin kuin ruhjeita. Et joku syy siinä on, miksi näitä laaksoja täällä on. Se ei ole kaikki maaperägeologista, vaan kyllä se jostain syystä niin kuin kalliosta sitten alun perin niin kuin tulee ne piirteet. Mutta että sitten geofysiikkaa täältä on paljon käytössä ja sillä tavalla. Mutta se, mitä me välttämättä tarvitaan, niin on tietysti tietoa kallioperästä sieltä, missä me uskotaan, että vettä voi kulkea. Ja 2020 aloitettiin tuolla Paloluomassa, tehtiin sinne kaksi reikää. Ja siellä tuli sen aika mielenkiintoinen rakenne vastaan. Ei löydetty ruhjetta, mutta kallion pintaosa on hyvin rikkonainen. Ja siinä on sellainen rakoverkosto. Ja nyt koepumppauksissa ja muissa tutkimuksissa on sitten todettu, että se on hyvin vettä johtava. Ja se on kalliopohjavettä, mutta se on aika hyvä laatusta. Ei kovinkaan kaukana maaperän pohjavedestä. Mutta kuitenkin viipymäaika on pidempi ja se on niin kuin vähän kehittyneempää. Nyt tavallaan vettä.